menossa testiin konetilaa. Ensimmäisen kerran. Ensimmäisen kerran. 1000. Elikkä oliko meidän työkalussa vikaa vai tuota? Hei, noniin, siitä se heräsi. Uusi. On hyvä. No. Vitsi kun pomppasi johonkin. Tadaa! Siellä olisi moottori. Tosiaan tervetuloa videon pariin. Meikäläisen nimi on Juho. Ja Audi-projekti jatkuu. Audi 80. Vuosimalli taisi olla 94. Vitsi kun muistaisikin vielä. Ja tässä nyt käydään läpi, miten tämmönen Turbo 5 moottori istutetaan tuonne konetilaan. Ihan massiivinen operaatio se ei ole, mutta semmoista pientä hieromista siinä on ollut, että tässä tulee nyt tässä videossa varmaan erilaisia pätkiä sieltä sun täältä, mitä mä oon tässä kuukausien aikana kuvaillut, kun tätä on aina pikkasen iltaisin edistelty, niin tulee ehkä vähän semmonen selittelyvideo, mutta ei kai siinä. Tosiaan sen jälkeen, kun tuo V6-moottori tuosta nostettiin viime videolla pois, niin täällä on ensimmäisenä on keskittynyt johtotehtäviin, jotka tällä hetkellä näkyy täällä laatikossa. Eli täällä on moottoriohjaus, joka oli jostain syystä ilman kantta jo valmiiksi. Eli siellä oli varmaan joku käynyt jo aiemmin jotain tutkimassa. Ei ollut laittanut kantta paikalle ja mielenkiintoinen keissi sinänsä. Ja tässä olisi nyt silputtu johtosarja tästä moottorista, mitä sieltä revittiin pois. Valitettavasti se nyt piti silputa. Ei ollut yhtään motivaatiota ehdinnäistä repiä. Täältä auton sisältä vähän nähdään, että millainen sotku tämä on edelleen sen jälkeen, kun se varsinainen moottorijohtosarja on revitty irti. Eli se tulee tuolta moottoritila ja kabiinin välisestä tulipellistä läpi melkein niin kuin mahdollisimman hankalasta paikkaa. Voin näyttää sen tuosta moottoritilan puolelta vielä. Mutta se tulee tänne kuljettajan jalkotilaan ja sitten siitä lähtee sulakepoksille, joka on tuossa ylhäällä, ja sitten tähän mittaristolle johdot, jotka on niinku tällä puolella. Sitten puolet johtosarjasta menee tuolta niinku tänne matkustajan puolelle, jonka matkustajan tuolla hanskalokeron takana tuolla alla. Niin siellä on sitten ollut toi moottoriohjaus. Niin käytännössä mä leikkasin tuolta konetilan puolelta johtosarjan poikki ja sitten leikkasin tästä kuljettajan puolelta johtosarjan poikki, joka lähtee tonne matkustajan puolelle. Niin 3 osassa se sieltä sitten revittiin pois. Seuraavaksi ruvetaan huoltamaan moottoria, eli otetaan se tuosta pois ja ruvetaan vaihtamaan jakopäätä ja muuta. Mä varmaan siitä teen videota, tiivisteitä ja muuta tällaista tähän nyt moottoriin vaihdetaan. Ja sitten ruvetaan sovittelemaan niin sanotusti viimeistä kertaa tai vähän niin kuin paremmin sitä tuohon. Eli siellä ei ole esimerkiksi kytkintä ja vauhtipyörää tällä hetkellä ollenkaan. Nekin osat alkaa olla keräiltynä maailmalta. Käytetyt ja uudet osat. Siinäkin mennyt jonkun verran aikaa. Yksi semmonen, mitä mä vielä kipeästi tarvisin, olisi imuilman lämpötila-anturi, joka tulee tämän paperitukon kohtaan. Niitä valitettavan vaikea löytää. Luulisin, että näitäkin moottoreita aika moni on laittanut aftermarket-moottoriohjaukselle, jolloin ei tuommoista antiikkista anturia enää käytettäisiin, mutta varmaan onkin siis, mutta niitä antureita ei tietysti varmaan hävinnyt. Jos tiedätte jonkun, jolta semmonen voisi löytyä, niin laittakaa viestiä, että voin olla yhteyksissä ja saa muuhunkin päin olla yhteyksissä. Mutta no se siitä. Kun tässä nyt yleisesti ottaen osat alkaa olla kasassa. Oikeastaan mä oon kuvaillut vähän enemmänkin tavaraa kuin mitä tässä nyt. Tää oli tämmönen selittelyosuus, eli mä voisin tähän jälkeen
alkaa tulla videota siitä, miten tuota moottoria tuohon sovitettiin. Mulla oli kaveri tuossa Taavi auttamassa ja sovitettiin moottoria tuohon ja muokattiin noita moottorin kannakkeita. Ja mä laitan vähän hitsauksesta ja rälläköinnistä ja muustakin pätkää tähän, niin saatte ihastella, ketä kiinnostaa, niin miten se tuohon muovautui. No niin, vetoja. Vetoja. Pitäis mun kuvata suakin näin? No niin. Kai sä voit kuvata. Joo. Joo, täällä on nyt moottori menossa testiin konetilaan. Ensimmäisen kerran. Ensimmäisen kerran. 1000. Niin. Ui, sinne napsahtaa kiinni. Mitkä on niinku chanssit, että tää niinku istuu sinne järkevästi? Aika pienet. No niin, mutta eikö me haluttais täältäkin joku supportti, ettei se kellaha tonne? Tää tulee mun mielestä kyljelleen. Ai jaa. Ota. Oh yeah. Onko nää millään kiinni täältä? Oliko sulla tässä yhtään noita hylsyjä? Sulla missään vai otetaanko ihan lenkillä vaan? Kassien alla on se. Missä? Kassien alla siellä kerralla. Tuolla. Oh yeah. Aika nopeasti tuli vilkastu, olisiko se 17? Joo. On hyvä. No. Vitsi kun pomppasi johonkin. Oho, katohan. Ei täällä on nyt ihan mies hädässä. No. Näet sä sen 17 siellä lattialla? Siellä. Noin, katos, kiitos. Vois laittaa tän toisenkin hanskan kätteen. Oh yeah. Yhdellä kädellä ruuaaminen on kyllä aika 6/5. Mitenhän YouTubettajat tekee? Niillä on joku semmonen pääkamera. Nykäisähän tosta avuksi. No niin, nyt. Se oli jotenkin kireä. Joo, no niin, kiitos. Hei, tuolla Pyörikö vastaan? pari vastaan. Tarvii toisen. Voi viiksi. Siellä on lenkki. Otas toi. Hellemi. Mieti, kun olisi ollut vaikka pulttipyssy, millä ottaa nää tässä 2 metrin päässä. Onko sulla muuta omaa pyssyä? Ei oo. Nuukuksissa ne on ostanut. Oh. No joo, en sano mitään. Kaikki rahat menee race-partseihin. Niin ja Mikäs sinne pultille nyt on? taisin laittaa jonkun siihen Se oli joku ja... Se oli, en mä oo muita ottanut. Viikko tykkää. Se on siinä. Missä sä tän telineen saat? Tämä. Niin. Ostin Johannekselta. Paljonko maksoi? No, about sama mitä Piltemästä. Aika huono diili. Oli kyllä huono diili. Mutta oli vähän valmiiksi kasattu. Niin no, siinä kyllä säästää heti. Oli hyvä, ehkä joku 500 rahaa. Okei. Eikä ollut hakukuluja. Joutumattiin Taavin kanssa, että kivempi porukalla tehdä autoja. Niin, me Yksin masentaa. mennään tekemään mulle sitten joku päivä jotain. Vaikka... Tehtiin sun DR jo. No joo, mutta voinko me tehdä jotakin vaikka autoihin liittyvää joku kerta? Voidaanko me tehdä jotain hyödyllistä? Niin. Vaikka esimerkiksi niitä sähköjä. Miksi tuo näyttää jotenkin menevän noin huonosti? Tätä pitäisi niinku täältä laajasta vähän potkasta, mutta mä oon yhdellä kädellä vaan tässä hommassa mukana. Vähän. Haluatko ostaa multa semmosen 80 millin kaasuläpä? Alkaisi Audissakin vähän ilma kulkemaan. Meinaatko, ettei riitä? Ei riitä. Joo. Se on sitä vähän lähemmäs, niin tossa on toi kohistin tappi, niin mä voin vähän sitä seurailla vaikka. No tossa on tommonen iso mölperä, kai toi jo. Oh yeah. Tää on tää legendaari. Ui, umpi on rikki heti. Moottori voi nostaa monta 100 kiloa, mutta se ei pääse tommosen pienen ruoste. Ei pääse. Jalla yli. Tänne päin pitäis vähän ottaa. Niin juu, ja ehkä painettu alaspäin myös, kun toi luota on Ei, se on ihan täydellinen, kun siitä painaa alaspäin ja... No juu, ja pitää saada keulaakin alaspäin tästä säädettyistä. Toi on toi luota Siis keulaa ylöspäin. Siis ei. Alaspäin. Kun toi vaihteissahan on vähän tämmöisessä Niin, se on tuollainen kenolla, juu.
Niin keula ylöspäin. No siis keulaa sitä, mutta tää on mun keula täällä ja se on teidän keula siellä. No niin. Selvä. Mä oon auton keula ja mitään muita keuloja ei lasketa. Noniin, oh jee, ota vielä vähän. Noin, katsomme tänne. Oho, joku rikka tarttu. Valo. Oho. Meinaatko sä saa jotenkin niinku nytkytetty sinne suuntaan? En mä tiedä mitä tämä on. Mulla olisi tähän niinku semmonen visio. No kerro. Pitäisikö löysätä tän puolen kannakkeen noita pultteja sen verran, joku pari milliä, että sinne sais vähän tilaa elää tälle puolelle. Niin, että se moottorin kannakasta vahdistelussa. Niin joo, musta näyttää vähän siltä, että se tosiaan on tuossa limitillä. Se voisi olla hyvä idea. Niin, ne ottaa sen vaan silleen niinku löysälle. Juu. Mut sit se pitää vähän ehkä niinkun... Siitä ei joutuu jatkolla ottaa, niin joutuu varmaan nostaa tuo moottori tuosta vielä pois, jos sitä haluu löysytellä. Että vähän niinku varmaan sitten ylöspäin. No niin. Niin, laitetaanko nauha niinku ennäs stopille siksi aikaa kun me ruuvataan? Laittaa. Okei. Sitä materiaalia on aina ihan liikaa muutenkin. Ai jaa. Mun mielestä semmonen yhtäjaksoinen niinku remontti 10 tuntia kestävä video, missä tehdään niinku alusta loppuun, olisi aika hyvä. ASMR. No niin. Mikäs tilanne täällä? Moottori on siinä niinku hollilla Höpötillään. vaihteistossa kiinni. Joo. Ja nyt mietitään, että onko se siinä suorassa vai ei. Niin, silmämääräisesti se vähän on tollain niinku. Niin jos me mietitään, että tässä on niinku apsiboksi, että se on, Sehän on eksaktin se suora. on eksakti niinku suora. Niin, että täällä ei näe koko täplää missään, eli aika nollan markan juttu. On kyllä muuta aika nollan markan juttu. Niin. Että sitä ei voi... Niin siis luulis nyt, että kun meillä on siellä lootassa kiinni, ja sitten me nostetaan sitä vaan jostain kohtaa oikealle korkeudelle, Niin. niin silloin se on suorassa. No niin, kai sitä luulis, kun se on siellä luotassa kiinni, joo. Niin. Että ei meidän tarvitse niinku murehtia periaatteessa siitä kulmasta, kun se on kerran loodassa kiinni ja se on oikealla korkeudella. No. Niin silloin kulma on pakko olla ok. Niin, ja siis kun se on siellä lootassa kiinni, niin jos me haluttais sitä ylemmästä tuolta apurungosta, niin meidän pitäisi nostaa lootaa. Niin. Ja ei se ole oikein niinku mitenkään freskoa. No eikö se loota nyt ole siinä, missä se on? Kai se sitten on siinä, missä se on. Eli turhaa sitä kai sitten sen enempää kahtelee. Jos sä ryömit tonne alle ja vilkas, siellä on riittävästi tilaa sinne apurunkoon ja sitten tehdään se kannakas sinne. No sehän on siinä apurungon päällä nyt. Niin on. Eli nostetaan. Me todettiin, että ei sillä, mitä me kulmaa mitataan, niin ei sillä ole mitään väliä. Okei. Kun se on oikeassa kulmassa vaihteistoon päin, ja sitten me vaan nostetaan sitä sen verran ihan vähän vielä. Ai niin, että ei ota apurunkoa Niin, kiinni. Ja... se on nyt joku siinä. Tehdään siihen kannake. Käyt sä vielä vilkasen, niin tuntuuko hyvältä? Onhan sillä tilaa vaikka kuinka, varmaan niinku Ei on melkein sentti tältä sivusta katsottuna ainakin. No kyllä siellä alkaa nyt se sentti olla. Okei. Se on ihan varmaan jees. No niin. Ei se nyt niin vaikea ole. Jääkö se nyt keulimaan? Kyllä se nyt vähän keulii. Käytäänpä nyt sitä silmää tässä. Ei nyt ollenkaan paha. Eikö paha? Kun ottaa huomioon, paljon tulee alas pukilta. Siis tuuppataanpa katsomaan. Tästä kun niinku... Apsiboxin nähen, niin oli uskomaton fitmentti. Laitat sen tohon noin. No niin. Ja sitten tänne. Niin no ei se niinku tälleen katsottuna oo paha. Niin, eli ei keuli. No ei keuli, okei. Otas, eli tulos oli ei keuli. Ei keuli. Tiedätkö mikä keuli? No. DR keuli. Joo. Ei nyt keuli kyllä. Nyt ei kyllä keuli ilman sylinteriä, mutta no niin. Hei, nyt sä Hei, mä käyn katsoa tuloksen tuolta. Mikä oli kulma? Haluatko sen filmin? Joo. Tää on kyllä uskomattoman tarkka työkalu. Okei, eli 7 astetta, mikä se on Apsiboxin kulma. Tai joku 12 astetta. Kuka on todennut, että apsiboksi on suorassa?
Se näyttäisi nyt about niinku 0 astetta, eli oliko meidän työkalussa vikaa vai tuota? Hei, no niin, siitä se heräsi. 6. Ei se ole asteero. Asteeroa. Niin. Joo. Otas vielä kerran tonne apsiboksille. Asteero. Kyllä se varmaan on. Eli Aika jämpti. aika jämpti pyöristyy samaan. Joo. 10 molemmat. Jostahan siis voi luottaa. Mutta no niin. Okei, eli näytä sitä koneen kannaketta, tai voi mäkin sitä näyttää. Eli siis mennään vinguttamaan tuosta. En voi kuvata samaan aikaan. Näytä sormella. Tätä ulkoreunaa Tonne ja sitten oikealle. tätä etureunaa vingutetaan. Joo. Okei. Mutta Palataan kun on vinguteltu, eikö niin? Aika rajusti se ottaa kyllä siitä. Tai sit toinen on korottaa sitä täältä. Onko tuolla se prikka vielä kyllä alla? meidän varmaan pitää niinku melkein ylös asti ottaa se. Tuolla on vielä toi prikkakin alla, et ei sitä enempää pitäisi korottaa kyllä. Ei. Okei, okei. No niin. Näytäs tuota, mitä tässä siis ollaan tekemässä vielä suurelle yleisölle. Eli me ollaan nyt Hehe. vingutettu tätä ulommas ja edemmäs. Ja sitten meillä ottaa tää. Joo, Tonne eli tällä hetkellä vissiin tosta. Eli tosta vaan poikki. Juu. Joo. Ja siitä ottaa muualle kiinni. Ja Joo. Eli leikkaa aika ronskisti. Siitä vaan niinku palaan pois. Vissiin niinku aika suoraan tosta. joo. Tulee hyvä video, kun nappaa laikka kiinni ja peukalo lentää irti. Noniin. Jännittävää. Ui, perfect fit. On kyllä aika eri hyvä. Ei se yllä. No, pitää ottaa lisää tuolta matskua tai sitten ne prikat. Mitä oot mieltä? Prikathan ne olis. Oisko no prikoilla sen saisi tasaisesti kaikkialta. Mut oisko siinä, ei siinä varaa ehkä ottaa niin paljon enää matskua pois, jos haluaa mutterin vielä saa paikalleen sinne. Eikö se nyt niinku aika tässä tossa oo, että Kyllä se niinku siinä höpötillä on tosi hyvin. Entä jos onks sulla jotain prikkaleitelmaa tossa? oho. Vedetään siihen prikat sitten. Mulla oli jossain kohdassa se pultti kädessä, mutta mulla ei enää oo sitä, niin mä en tiedä missä se on. Mutta elämä on. Tossa on se pultti myös, minkä mä hävitin. Laittaa se ylimmän. No, tarvii ehkä vähän pidemmät, mutta kai ne on sovituksessa. Joo. Oh jee. On ihan tosi hyvä. Tosi upeeta. Ei, mutta yksi prikka puuttuu. Löysitkö sä sen? Joo. Noniin. Joo. Täältä ylhäältä olisi ollut muuten 1000 kertaa helpompi varmaan tehdä toi, mutta vitsi, että joku sit remeilee uskomattoman niinku sopivan muodon tohon. Täytyy sanoa. Ihan kuin olisi ammatikseen tehdä. Ja nuo 3 prikkaa näyttää muuten aika toimivalta setiltä. Noniin. Joo. Hei noniin, mä haluaisin sen valon myös. Ai valo lähti. No valo lähti. Se Millä vähän tulee valoksi? No jos olisi joku valo. Tää voin kuvailla tätä projektia tuolta kauempaa. On vähän ahtaallainen näiden 3 prikan kattaa välissä. No joo. Mutta siis Se on ihan hyvä. On todella hyvä siis. se on oikeesti aika niinku hyvä. On. Parempi mitä olisin uskonut. No. Kuinkas? Ai, siis miksi tää on kauhean näköinen? En mä tiedä. Luulisin, että olisi helpompikin asia. Helpompikin tapa toteuttaa toi. Eikö se on niinku reijissä? Oh. No suurin piirtein joo. Mutta pitäisi kuppia siirtää niinku tosta mallia 10 senttiä ylös ja vähän niinku tänne eteenpäin. Joo, eihän se oo siellä päinkään tavallaan. No eihän se oo. Melkein kun tosta, kato,
Pitäisikö meidän ottaa tää moottorikanne nyt pussista pois? Kato. No, jos sä ottaisit niinku... Omia ääniä kuuluu. Tässä on tää. Niin leikkais tän kupin tosta myöten irti. Ja pitäis toi R:n tossa itse asiassa mukana. Tai siis tän. Ja hitsais sen johonkin tohon kohin kiinni. Niin tulis hyvä. Niin tulis. Niin sit on alkuperäisen kupin voisi teoriassa niinku säästää. Jotain laittaa siihenkin. Niin. Hyvä kun vedin tämän täältä paljon. Kuulostaa vähän niinku suunnitelmalta. 16 euron moottorin kannalta. Kyllä halpa kun saippua. Jos toi reikä poratas tarpeeksi isoksi, niin tää menisi siihen. Jos se meitä ilauttaa. Se voi olla hauskaa. Yhtään kun laittaa se mutteri toiselle puolelle. Rälläköidäänkö me samalla kun porataan reikä, niin tää nyt irti tästä ja Joo. porataan reikä ja ruvetaan mallailemaan. Olisiko täällä ollut pistosahaa, niin sit ois saanut sen tää pois hyvä leikata sillä. Ehkä vähän suojautuu, kun ampuu ton terään tosta, kun sä vängität vinoa sillä. Porataanko se reikä ensin muuten? Mut se voi myös vinkuttaa, eiks meillä toi vinkuu tossa? Pora. Enää 38% akku. Pitäisikö tää pistää taas paussille ja palata, kun operaation suoritettu? Joo, voidaan tehdä. Tehdään sillä. Okei. Se piuhalle vaan. Niin mikä oli? Se oli hyvä kysymys tähän nyt joku. Niin, että mikäs tilanne? Tilannehan on se, että moottori alkaa olla siinä päin. Meillä on äsken rälläköity ja sahattu moottorin kannakin, niin Mä otan tähän väliin tämmösen sotin siitä. osuu aika lähelle. Ja tohon se pitäisi nyt hitsata sitten kiinni. Kyllä. Toinen puoli on aika kohillaan. Siitähän tuli tosi hyvä. Näytähän vielä sitä. Kyllä sitä aiemmin kahteltiin myös, mutta... Siellä on vähän prikkoja nyt tuolla välissä ja Joo. tuolta vähän otettiin. Lepääkö se siinä vai onko tuolla tyhjää tilaa nyt tuolla alla? On siellä vähän. Tyhjää tilaa on alla. Vähän se. Tai en mä tiedä, onko siinä tyhjää tilaa sen enempää, mutta mä sanon tää mutteri ihan pohjaa, kun se on vaikea pyörittää sormi. Joo. Se kato, kun ei saa sormia ympäri. Joo. Ja jostain kantilta pyörittää. Okei, joo, joka tapauksessa. Noniin. Elikkäs nyt saa teräsharjailet sitten sen ja Nyt me putsataan ja sitten ruvetaan Tikataan hitsaamaan ja- kohdilleen tuolta. sit kotiin. Joo. Okei. Kuulostaa suunnitelmalta. Otetaanko semmonen hyvä B-rolli, kun saa vähän tää teräsharjalla? Vähän V-rollia sitten. Noniin. Ja V-rollia siitä sitten kun sitä hitsaillaan. Joo. Mutta virtahan me tälle tarvittaisiin, että jatkojohdon tarvisi. Jatkiainen siis. Tarvitaanko Yltäisikö se muka tänne? me Otat vaan jatkiaisen. onko se siis, Tuolla on se kela. mutta kyllä se yltää tonne. No. Hassa. Ei saanut sitä taas yhdellä kädellä mies. Ja tää tähän jurnautetaan kiinni ja sitten mä lähden sinne Voice of Finlandin maailmoihin, jos se tulee siis tänään. Tietääkö Ville? Tuleeko Voice of Finlandin live-lähetys perjantaisin vai sunnuntaisin? Mitään käsitystä. Okei. Sä voit googlettaa sen nyt tässä. Ei kun mulla on tästä tärkeää. Eikä sulla piuha pyöri. Tietysti pyörii. Ai jaa. Tämähän on siis oleellista sisältöä. Se kamera, näkyykö tässä mitään? Kaikki näkyy, kaikki näkyy. Kaikki näkyy. En ihan kaikki, mutta... Noniin. Tässä on siis tää uskomaton kommentaari. Se on kyllä hyvä. Oh. Viihdyttävä. Eli siis toinen kerta kun käytät digiä, niinkö? Niin, Okei. kyllä. Katsotaan siis lopputulos nyt. Ja vielä ei oo mikään ehkä kaikista helpoin paikka niinku harjoitella tuota tigailua. No heppaaminen nyt on heppaamista kuin. Niin, no toki. Digillä sekin on vaikea. Joko nyt tapahtuu asioita? Onko pullo auki? On. Nyt tapahtuu. Tapahtuuko? No jotakin tapahtui. Onko railo liian iso? Se oli haastavaa vaan, mutta Okei. tolleen pystyssä vetää. Se esilämmitys oli ehkä alussa. No olis tietysti. Oh yeah.
Kai se syntyy tommonen niinku kohta, missä ne on yhdessä. Se tää iso klimppi sulaa nyt aika huonosti, että olisiko sitä virtaa pitänyt vähän jysäyttää lisää? Siellä on 140. Kyllä se Niin. sinne kannattaa laittaa. Kyllä se lisää varmaan tarvitsisi. Joo, 106. Noniin. Hommas kulaa. No huonoltahan se näyttää, mutta No joo, ei mutta... tarvitse vähän vielä. On... Selvä. Kyllä sitä virtaa varmaan liian vähän vaan. Ihan isoon jotikkää. Laittaako Ville vielä vähän lisää? Sillä laittaa lisää. Toki se Tiedätkö mä Niitä vois alkulämpö pitää- olis hyväksi. Sit se, että kun sä oot niin monta kertaa tekkinyt sun tikuja sinne elektrodiin, niin lakareksi tulee tasaisempi jossain putsua. Se on kyllä totta. No jos mä sen tiellä teen nyt tässä. No niin, tässä on 5% akkua, eli laitanko paussille ja otetaan sit valmiista tuotoksesta vielä pätkä. Voidaan tehdä Ja onko näin. se siinä sitten tää meidän niinku Tehdään näin. kuvailu tältä erää? No niin, nyt vissiin niinku ne loppusanat. No nyt alkaa olla niinku jonkinlaista heppiä tuolla ja voit vähän tulla kuvaamaan, että No niin. mitä se näyttää tuon moottorin kannake. Pari tommosta isoa palleroa siihen vedetty, niin pysyy vähän kiinni. Ja Voikin pöydällä tehdä loppuun sitten. joo, nyt sitten otetaan se irti tuolta ja otetaan pöydälle ja ruvetaan kunnolla hitsaamaan sitä ja laitetaan tänne vaikka moottoripukki tänne alle sitten kannattamaan. Kyllä. Luulen, että ei enää oteta moottoria nyt tällä kertaa irti, että annetaan nyt jonkun aikaa olla se siinä ja sovitellaan. Joo. Ja tää puoli oli ihan hyvä nyt ja... Kyllä sit vielä auto saadaan. Juu. Tosta hieno pakosarja tossa holsetti hyrskyttää. No pitää jo toinen käytännössä sovitella sitä pakosarjaa. Niin pitää. Joo. Kyllä. Mutta tässä oli varmaan kuvailut tältä päivältä, eli ensi kertaan siis. Eikö näin? Kyllä. Varmaan tuli ihan kauhea ääni, kun oli tää hurises koko ajan. No jaa, ensi kertaan. No niin, kannakkeen teko etenee. On sitä nyt tuossa rälläköinyt. Vähän kyhmyjä pois ja hionut ja nyt koitetaan ruveta sovittelemaan tuohon noita alumiiniploodusta jotain paloja, mitkä sitten saadaan tuettua tuo kuppi tuohon. Eli tein tuommoisen pahvimalli, joka tulisi tähän kohtaan näin ja siirrettiin se tuohon ploodulle ja koitetaan tehdä lisää tuonne allekin jotain pahvista. No niin, eli tohon tulisi tommonen pahvi, joka sitten liittyisi vähän tuohon, kun sitä tässä modaillaan. Tuosta tuo aukko pois. Niin siitä tulee varmaan ihan hyvä. Hyvä. Ja tuolla on sitten yksi ja tätä saumaa tuossa parannellaan sitten kivasti. Tossa on nyt vähän huonosti piirretty kaikki tohon alumiinipaloille, niin nyt sitten vaan rälläköidään. Ja nyt alkoikin olla sitten järkyttävän hiomisen ja sovittelemisen jälkeen noi palat tossa valmiina. Tosiaan tommosesta polootun palasta ne tossa rälläköi, tässä on vielä yksi viimeinen. Niin. Ja tuohon nyt sitten pitäisi hitsata, mutta varmaan menee eri päivään se homma. Tää viimeinen tulee tonne alas. Vaikuttaa ihan hyvältä. Joo. Meikä nyt tosiaan 3. kertaa käytännössä tämän tikin kanssa
meillä olisi nyt kappaleet putsattu tässä aika hyvin asetonilla. Samoin noi palat, mitä siihen tulee. Asetuksia vähän tuossa eilen ja testailin ja sitten meiltä kaasu loppu kesken. Tuohon vähän koitin saumaa tehdä, mutta rupesi mustaalla tekemään. Ja nyt olisi uusi kaasupullo ja mä koitan laittaa tuohon sivuun kuvailemaan, niin katsotaan nyt sitten mitä siitä tulee. Heppasin ja ton enkaan palan tuohon kiinni ja jatketaan siitä nyt. No niin. Nyt täällä olisi tommonen nöltti saatu tehtyä tohon. Tuolla vähän heppeä molemmin puolin. Kai se tästä oppii pikkuhiljaa. 6 päivää ja uutta piuhaa. Jatketaan seuraavan palan kanssa. Kävi hakee uuden elektrodin. Vähän pidempi, kun tuo vanha oli jo ketty hioa aika lyhkäiseksi. Niin tommosella. Alumiinimokoma niin jää sähköä johtavaa, että kappalekin lämpenee ihan tajuttomasti. Siinä on nyt toinen pala kiinni. Ja tuosta sitten viimeinen pala. Tulee noin. Tuo. Se on vähän iso aukkoa, että katsotaan mitä keksitään. Mutta eikä se siitä. Tuommoista 150 ampeeria siellä on ollut. Se auttaa aika paljon, että on tarpeeksi virtaa. Mä ehkä aiemmin yritin liian pienellä virralla. Mutta nyt menee ihan kohtuullisesti. Siinä olisi valmis. Rälläköitiin vähän terävämpiä kulmia tuosta nyt vielä pois. Ja semmonen siitä tuli. Ei nyt kaunis ja vähän tämmöstä niinku täyttämistä lähinnä tällä monessa kohtaa. Sitten tossa on nyt vähän niinku onnistukin jopa loppua kohti. Sovitellaan nyt autoon. Pitää tunkata ja lyödään se tuonne. Tällaisessa projektissa tosiaan aika paljon semmoisia muuttujia
Viime videon lopussa vähän tiisasinkin, että mulla oli tämmönen Kiinan poikien valmistama pakosarja, joka on käyttämätön, mutta käytettynä sen ostin. Kun halvalla sai, eikä ollut ihan 100% varmuutta, että sopiiko se tähän käyttöön. Ja nyt on varmistunut, että ei se nyt oikein sovi. Eli tämä on aika iso. Ja jos tämän tuohon laittaa, niin turbo tulee tähän. Voin laittaa sitä kuvan tähän videoon. Joten Kiinasta on tulossa tohon pakosarja. No mikä siinä vanhassa pakosarjassa oli vikana? Mäpä näytän. Eli tässä auton originelli pakosarja. Tai siis ei auto, vaan moottorin. Mutta kuitenkin. Tämä on designiltaan erittäin huono. Eli 1 ja 5 tulee yhteen ja lähtee hukkaportille käytännössä. Kyllä tuolta ohjautuu tänne, mutta se on vähän tämmönen niinku monimutkainen, eikä nyt ihan kauhean suora reitti noilla pakokaasuilla. Ja sen lisäksi, että tää on vähän niinku designiltaan huono, niin se on halki täältä. Tässä on halkeama. Näkyy ehkä kameraa huonosti, mutta tässä on pitkittäinen halkeama ja tuossa on toinen halkeama. Niin, ei se nyt menis, mutta ei se nyt hyvä ole missään nimessä. Niin, tällaista vakio kiinnityskohtiin olevaa parempaa pakosarjaa on ollut Audi RS2. Se on ollut erilainen pakosarja kuin kaikissa muissa 20-venttiilisissä turbomoottoreissa, Turbo 5 moottoreissa, mitä Audi on käyttänyt. Eli siinä nämä menee paljon paremmin. Ja niitä kopiosarjaa tehdään Kiinassa. Joten tilasin Kiinasta semmosen. Se pitäisi tulla joskus. Varmaan kestää. Mutta kuitenkin. Niin semmonen on tulossa. Ja semmonen tänne sovitellaan sitten. Eli siinä tulee turbo ja hukkaportti sitten vakio kohdilleen. Ja tää nyt varmaan sitten lähtee myyntiin. Tää tuupisarja. Se pätkä oli siinä. Moottori on autossa. Ja nyt ruvetaan huoltamaan sitä ja jatketaan ensi videossa. On tässä hauskaakin hommia tiedossa. Tätä johtohässäkkää ruvetaan sovittamaan yhteen täällä oleva sotkun kanssa. Siitä varmaan huumoria irtoaa moneksi illaksi.